No niin. Nyt mulla on tämä rinnassa ja nyt meillä on kuvan vakkan piellä. Ja nyt kuvataan 1080x60 ja wide mode. Kuvaruutu on niinku se wide, eli onko se nyt leveä. Kuvan vakka on tosiaan piellä. Iän on laitettu pelkästään stereolla. Otettapas muutama tuommoinen juoksuaskel vielä tuosta, tuommoisesta pientä käpsyttelyä. Jos sinä se vakka on, niin mitenkä se sillä toimii? Vakkaattaako se miten? Nuin. Ja nyt käpsytellä. Mutta ei mitään, ihan ollut tyytyväinen kyllä tähän kameraan. Ja iänen laatu on kyllä mennyt GoProssa eteenpäin huimasti. Mitä se niissä edellisissä on kolmosessa ja no nelosessa sakki. Mulla on sen sessioversio tästä nelosta, mutta koko ajan ne on kehittynyt. Tässä on puita. Puita on. Siinä hiin pikku puulaasti. Tähän löytyy ihan pölökkyä, pitää niistä sitten sinne vaan ruvetta. Tuossa niin laattoa viskelemään. Näin nykkästi. Pitää katsoa sitten. Jokuhan kysyi nyt, että kuvonko minä tällä kalavideot. No luonnollisesti tällä kuvolle nyt, kun semmonen on hankittu. 429€ on GoProlla hinto, niin ei sitä nyt ihan kakkoskameras kuitenkaan kehannut ostoa, että eiköhän sitä nyt se ykköskamera tule tästä. Ja toinen pikku sessio mulla on varakamerana ja mahdollisesti voit sitten kalavideotakin kahdesta kulmasta kuvata joskus, niin pienempi GoPro olla vaikka tuossa moottorin piellä. Linnessä. Ja sitten tällähän pystyy tosiaan niin kesken videon niin pystyt ottamaan niin valokuvia, että sanoo se iän komeno, että se ottaa kuvan, niin se ottaa kuvan sitten. Semmosia systeemejä. Kyllä ne vaan kamerat kehittyy eteenpäin. Mutta ei siinä. Käppällään tässä vielä pikku rinkiä. Ihmetellään. Katsellaan ja ihmetellään. Kuvaa vakkaan kiinnostaa, että mitä se sanoo, että minkälaista se on niin tehty tässä, että vakauttaako se, miten sitä kuvaa, kun täällä heilutaan ja ollaan. Mutta joo, laatellaan tästä ja tämänkin minä tunge raakana linjalla, mutta ei mitään. GoPro, stop recording.